Minä olen Jan-Erik Elving Vaasasta ja minä esittelen Carl Michael Bellmania. Ja minä olen Karin Sandqvist Vaasasta ja tänään minä olen Ulla Winblad Tukholmasta. Carl Michael Bellman ja Ulla Winblad ovat todellisia henkilöitä, jotka elivät 1700-luvun loppupuolella. Carl Michael Bellman senmoisenaan oli virsinvääntäjä. Hän rakensi tekstejä ruotsin kielellä ja teki myöskin sävellyksiä. Ja oli hovi, niin poetti Kustaa kolmannen hovissa. Hän oli henkilönä aika ristiriitainen, mutta kuitenkin rakastettava ja sai välillä käydä niin sanaksemme suosiossa, mutta silloin tällöin myöskin putosi suosiosta Kustaan kolmannen kohdalla. Silloin hän kirjoitti positiivisia tekstejä ja sävellyksiä Kustaan mieleksi niin, että hän pääsi taas suosioon. Se oli paljon rahasta kiinni. Hän on esimerkiksi kirjoittanut ja säveltänyt Ukkonoa. Aivan. Ukkonoa, Ukkonoa, oso vidare. Kyllä, vanhoja tuttuja. Kuitenkin semmoisenaan niin Carl Michael Bellman niin syntyi 1740 ja kuoli 1796. Hän oli pennitön kuollessaan, mutta elinaikanaan hän ei millään lailla pystynyt tekemään hyvää rahaa. Rahat tuli sitten hänen kuoltuaan. Ja tänään hänen laulunsa soi koko Skandinaaviassa, Suomessa, Ruotsissa, Norjassa, Tanskassa, Islannissa. Hän on hyvin suosittu. On olemassa tämmöisiä yhdistyksiä, Bellman-yhdistyksiä, ja hänen musiikinsa elää vielä tänään. Hänen toimintansa on ja oli hyvin laajaa. Lauluja hän on sepittänyt 60 noin, ja se on aika suuri saavutus. Hyvin vähän omaa musiikkia hän on näissä käyttänyt. Tämmöinen niin sanoksemme musiikin ryövääminen, se oli normaalia toimintaa siihen aikaan. Copyrightia ei tunnettu. Ja minä, Ulla Winblad, olin myöskin olemassa siellä Gamla Stan, Tukholmassa, Gamla Stan, missä minä kuuluin siihen Letta Gardet. Kevyen kaartiin. Ja minä olin hänen tyttöystävänsä. Kyllä, minun muusani, eli Bellmanin muusa. Joo, ja tänään kans olen. Tänään täällä näillä messuilla niin me esitämme Bellmanin lauluja, ja ne ovat enimmäkseen ruotsin kielellä, mutta kuitenkin joku kappale suomen kielellä on käännetty, ja me esitämme niitä tänään. Ja ne selittelee, minkälaista elämää oli siihen aikaan Tukholmassa. Esimerkiksi siellä oli paljon tällaista enemmän, niin kuin asuttiin maalla ja mentiin veneellä soutaamaan. Ja oli paljon tällaista piknikkiä ruoholla ja niin poispäin. Että se oli aika... leppoisaa. Hyvä. Nyt Ullamme juhliin laittautuu, kun Mollbergin kutsun sai. On läykkyvä lähde ja kesäkuu ja kuhkiva sunnuntai. Kuin paimenneidoks nuortuva on, kun seppe löydyt suortuva on. On Tuomen kukka apila, ken helmiä kaipaisikaan. Niin tehty on toimi mieluinen, ja mekko on mallissaan. Jo kaipaa hän täysin sieluinen,
pientorpalle kapakkaan. On vaunut valmit kantamaan, Brunsvikenin luo rantamaan. Kun vieraat sisään astuvat, niin ravutkin punastuvat. On kyllältä Mollberg ryystänyt, hän tuoliltaan kellahtaa. Ja nymfimme suuttuu syystänyt, kun puistelee helmojaan. Ei noin saa käydä tyrkimään, lyö Ulla pöytän nyrkiään. Uusi kierros nyt on tuotava ja luotolla juotava. On orhilla kiikko katseessaan, se hampaansa paljastaa. Kun tuuli toi viestin tammaltaan, se teutaroi valjastaan. On Ulla pannut pitkäkseen ja Mollberg kömpi vierelleen. Näin päättyy päivä juhlavin, he kuorsaavat kumpainenkin. Kiitos, kiitos. Tackan ihan. Som sagt, jag heter Jan-Erik Elving och jag gestaltar idag Carl Michael Bellman. En person som har levt på riktigt. Han var hovpoet i Gustav den tredjes hov och en stor poet så där i allmänhet, för han har efterlämnat runt 60 skrivelser. Han har inte lånat speciellt från andra i texthänseende, men nog i musik. Och det har gjort att det kan kännas bekant diverse sånger musikaliskt sett. Det fanns nämligen ingen copyright på den tiden, så man stal av varandra friskt och fredigt. Jag heter Karin Sandqvist och kommer från Vasa. Idag är jag Ulla Winblad som var alltid med när det blev någon picknick, utflykt till Djurgården och Bellman och Movitz och Fredman var med. Och då var alltid jag och några andra glada flickor med. Och idag är jag då Ulla Winblad och beskriver det liv som man levde då. Ett väldigt skönt och avslappnat liv. Man får ut och ro, man satt ut i gräset och sjöng. Och man umgicks faktiskt vid hovet, som ni ser bakom oss här, hovparken vid Drottningholm. Ja. Som jag sa, Bellman var hovpoet och det var en sak som han försökte leva på. Det var inte lätt, för han lärde sig aldrig hantera pengar. Och det var en sak som följde honom hela livet. När han dog så dog han utfattig, men hans musik lever vidare. Han gjorde det ofta för att kunna komma in i Gustav den tredjes ynnest. För han föll ut alltid med jämna mellanrum. Det var ett sätt för kungen att bestraffa honom när han inte gillade det han skrev. Men i varje fall så lyckades han allt som oftast och kunde på så sätt överleva och då dessutom hålla sin familj vid liv. Jag tror det blir dags för oss nu att gå och sjunga lite och spela här på mässan i Jakobstad. Ja, vi kommer att framföra en del med hans repertoar och en del av det blir också på finska. Så att välkomna ni som har möjlighet. Tack. Tack så mycket. Gubben Noak, gubben Noak var en hedersman. När han gick ur arken planterade han på marken. Mycket vin, ja, mycket vin, ja, detta gjorde han.
Noak Rudde, ur sin gamla ark. Köpte sig buteljer, sådana man säljer. För att dricka på vår nya park. Han väl visste att en människa var. Har steg av naturen som de andra djuren. Därför han och vin planterat har. Gumman Noak var en hedersfru. Hon gav man sin dricka, fick jag sådan flicka. Gifte jag mig just på stunden